Moi, mä oon Kimmo Suomi Virtasen maalitehtaalta ja mulla on hyvä asia. Haastan HCTPS:n ja kaikki yhteistyökumppanit ja myös kannattajat mukaan nenäpäiväkeräykseen. Ja koska maalinteko, se on HCTPS:n ja meidän yhteinen intohimomme, niin haasteen hinta määräytyy maalien määrän mukaan. Ja nämä maalit, jotka nyt tehdään Tepsin vieraskiertueella, Kasitien kiertueella, Sporttia ja Kärppiä vastaan, niin niistä me yhteistyökumppanit HCTPS maksamme 100 € per maali per yritys nenäpäiväkeräykseen. Ja tällä satasella saa paljon hyvää aikaa, muun muassa sillä saa 10 lapselle lukutaidon tai sillä saadaan 2 vesipumppua, jolla voidaan pumpata puhdasta juomavettä, kuitenkin paljon hyvää. Lähtekää mukaan hyvän asiaan. Ja keräyksen tuotto luovutetaan nenäpäiväsäätiön edustajalle Tepsin kotipelissä 14.11. Ässiä vastaan, joten lähtekää mukaan tekemään maaleilla hyvää.